Alkuvaiheessa urheiluaamuja vetelemässä ja Kirsi valitettavasti nyt ei päässyt tänne, mutta toivottavasti katselee ja katsoo nyt tämän seuraavan pätkän, kun Kirsi sitten esiintyy. Niin puolin, mutta tuuli vielä lisää vähän pakkasen purevuutta. Pohjoisen Käyttä. Katso mitä suuhusi laitat. toiseuskokeella tuli sitten nuuteja varten. Tämä on ollut autokortti ja ihan semmoinen kuin oli testeissä, että muutetaan nyt se viimeiselle pätkälle. Se näyttänyt, että Ventseen olisi ollut ylivoimainen. Tapahtuvat metrin ero tuulessa merkitsee 10,6. Oli tottunut prompteri. Mulla esimerkiksi suurin ongelma se, että joku huutelee.